Kyllä sitä ihminen saa niin kuin itsekseen höpistä, että mitä? Tässä minä sitten itsekseni höpisen. Ja varmaankin minulla on niin kuin jotain sanottavaa. Jos minulla ei ole yhtään mitään sanottavaa, niin kyllä minä sanon myös senkin. Aina voi sanoa sen, mikä on ajankohtaista. Eikö totta? Olen jo aikaisemmin puhunut sinulle yksinäisyydestä. Ja sen jälkeen mä tietenkin voin puhua sinulle ihan yksinäisyyden jälkeen ihminen haluaa kertoa, mitä häneltä puuttuu. Minkä takia ihminen haluaa sitten julkaista pitkän listan siitä, mitä häneltä puuttuu? Ihmisellä tietenkin jo siinä omassa yksinäisyydessä on kaikenlaista. Niin kuin kynää ja paperia ja päiväkirjaa ja itseilmaisua ja halua pyrkimystä löytää uusi ihminen omaan elämäänsä. Vai onko? Vai onko ihminen juuttunut niin kuin oman yksinäisyytensä niin, ja uppoo sinne niin syvälle ja on juuttunut semmoiseen niin kuin haluttomuuteen ja sellaiseen niin kuin emotion ja haluttomuuteen ja kyllästymiseen, jos hän ei halua yhtään mitään. Kun koska ei ole aikaisemmin tähän mennessä löytänyt yhtään mitään, joka voisi koskettaa häntä. Ja tuolla, joka on jotain vapautusta ja helpotusta ja halua ja innoitusta hänen omaan päähänsä. Eihän omasta päässä ole muuta kuin raunioita. Siis miten niin? Miten omasta päässä ei ole mitään muuta kuin raunioita. Kaikki ajatusrakennelmat ovat luistuneet. Kaikki halut ovat olleet mahdottomia. Kaikki toiveet ovat tystäneet päin seiniä. Mitä hänellä sitten yksinäisellä ihmisellä, mitä sinulla on enää jäljellä? Minulla ei ole enää jäljellä mitään muuta kuin tämä yksin puhelu. Mutta saahan sitä nyt ihminen itsekseen höpistä, jos haluaa. Voinko mä niin kuin tässä yhteydessä ja tällä tavalla? Voinko mä tällä tavalla löytää niin kuin totuuden itsestäni? Voinko mä löytää niin kuin sellaisen niin kuin jotain sellaista, mikä vie minua eteenpäin tässä hetkessä? Voinko mä löytää jotain sellaista, mikä tuo minulle iloa? Tässä minä istun yksin pimeässä huoneessa ja ei tunnu ollenkaan
Siis miltä ei tunnu? Tuntuu vaan pahalta istua yksin täällä pimeässä huoneessa. No, olen ainakin sen kertonut. Miten minä pääsen tästä eteenpäin? Kranasta juoksutaan niin kuin kylmää vettä lasiin. Niin. Haluan lasillisen kylmää raikasta vettä. Eli juoksutan kranasta vedet kylmäksi. Niin. Kyse mua ainakin hetkeksi, niin kuin hetken aikaa kylmä vesi virvoittaa ja auttaa. Kyllä. Mennään eteenpäin.